Jos tää mun ääni kuulostaa nyt jotenkin normaalia omituisemmalta, tai muuten vain erilaiselta, niin se johtuu luultavasti siitä, että mä kökötän tällä hetkellä mun uuden kodin vaatehuoneessa. Tää tila ei ole vielä ihan asianmukaisesti akustoitu, mutta eiköhän tästä ajan kanssa rakennu ihan näppärä äänityskoppi. Sitä odotellessa nautitaanpa taas kourallinen katsojien kokemuksia. Viime kerrasta onkin jo hetkonen. Uusille katsojille ja kuuntelijoille tiedoksi, mun sähköpostiin fintop5@gmail.com tipahtelee tasaiseen tahtiin kaikenlaisia jänniä tarinoita ja omituisia kokemuksia kanavan katsojilta. Ja sieltä sitten nostellaan aina välillä parhaimpia paloja meidän muiden ihmeteltäväksi. Tiettyjä sanoja tai lauseita on voitu muotoilla uudestaan omaan puheeseen sopivaksi, mutta muuten tarinat kerrotaan sellaisenaan kuin ne on kirjoitettu. Tästä tapahtumasta on aikaa ja olin silloin vasta 12-vuotias tyttö. Asuin isäni luona isoveljeni kanssa rauhallisella paikkakunnalla rivitaloasunnossa. Asuntomme oli aika pieni, mutta jokaisella oli silti oma makuuhuone. Talo oli yksikerroksinen ja etuovea vastapäätä käytävän jälkeen on olohuone, josta lähtee heti takaovi terassille. Muistan heränneeni yöllä ilman mitään syytä, eikä keskellä yötä heräily ollut tuolloin tapaistani. Veljenikään ei ollut silloin paikalla ja olimme isäni kanssa kahdestaan. Makoilin sängylläni yrittäen saada unta. Tuijottelin siinä sitten kattoa ja kuuntelin, kun ulkona satoi hiljaa vettä. Olohuone oli seinän toisella puolella ja siellä oli vanha pieno, jota isälläni oli tapana soittaa hyvinkin aktiivisesti. Yhtäkkiä havahduin ääneen, joka kuulosti aivan siltä, kun joku olisi hiljaa soittanut pienosta vain yhtä kosketinta tasaisin väliajoin. Mietin ensin hämmentyneenä, että miksi isä soittaa pienoa keskellä yötä, kunnes tajusin, että hän kuorsasi makuuhuoneessaan. Yritin selittää tämän itselleni sillä, että vesipisaroita tippuu ränniin, mutta lopulta tajusin, että se ääni todella tuli siitä pienosta. Ääni voimistui pikkuhiljaa ja olin jo täysin hereillä. Ajattelin ensin, että jos siellä on joku, joka luulee talon olevan tyhjä, se lähtisi heti, jos kuulisi ääniä muista huoneista. Aloin yskimään äänekkäästi, jotta mahdollinen murtovaras lähtisi, mutta se ei auttanut. Nousin sängystä ja tömistelin huoneen poikki valokatkaisijan luokse ja läimäytin valot päälle huoneessani. No, tuokaan ei tietenkään auttanut, vaan ääni jatkui yhä. Jotta pääsisin huoneestani isäni makuuhuoneeseen, täytyy minun kulkea olohuoneen ohi, jossa ei ole ovea. Eli jos siellä tosiaan olisi joku, hän näkisi minut samalla sekunnilla, kun kävelin isäni makuuhuonetta kohti. Kun olin huoneessani valot päällä ja ääni jatkui yhä, päätin, että nyt on kyllä pakko mennä herättämään isä. No, otin siinä sitten puhelimen taskulampun ja avasin huoneeni oven. Matka isäni makuuhuoneeseen on tosi lyhyt, mutta juoksin silti, enkä edes uskaltanut vilkaista olohuoneeseen. Kun pääsin isäni huoneeseen sisään, laitoin oven kiinni perässäni ja herättelin häntä. Kun sain hänet avaamaan silmänsä, kerroin heti, että olohuoneessa joku soittaa pienoa. Isäni ei niin väsyneenä kiinnostanut 12-vuotiaan tyttärensä yölliset panikoinnit ja sanoi vain, että sade se vaan on ja että menehän nyt takaisin nukkumaan. Menin takaisin huoneeseeni, jälleen vilkaisemattakaan olohuoneeseen, ja suljin huoneeni oven. Ääni oli nyt loppunut. Meni jonkin aikaa ja yritin saada taas unen päästä kiinni. Kuuntelin siinä taas sateen ropinaa, kunnes kuulin taas sen vitun pienon. Ja se kosketin, jota aiemmin oli soitettu, ei ollut enää sama. Ääni kuulosti nyt huomattavasti korkeammalta ja kovempaa. Nousin jälleen sängystä ja otin taas puhelimeni esiin, valmiina soittamaan hätänumeroon. Paiskasin huoneeni oven auki ja juoksin takaisin isäni huoneeseen ja läimäytin saman tien valot päälle hänenkin huoneessa. Isäni heräsi hiukan vihaisena ja kysyi, että mitä nyt taas? Sanoin niin totisena kuin ikinä osasin, että nyt tuut olohuoneeseen katsomaan, että kuka siellä on. Isä nousi sängystä ja kävelimme yhdessä olohuoneen oven suulle. Ja no, eihän siellä tietenkään mitään ollut. Mutta kun katsoin isäni uudelleen, näin hänen tuijottavan suoraan takapihan ovelle. Muistan vieläkin, miten hän sanoi hiljaa hämmentyneenä, että mitä fit? Ja lähti kävelemään ovea kohti. Takapihan oven lukko olikin auki asennossa,
vaikka joka ilta laitamme sen lukkoon. Isäni väänsi sen takaisin kiinni ja käski minun mennä takaisin nukkumaan. Tämän jälkeen loppuyö oli rauhallinen, mutta muistan uutisissa vähän tämän jälkeen lukeneeni, että asuinalueellamme oli käynyt varkaita. Kun mietin tätä vuosien päästä uudestaan, hoksasin, että ehkä joku tai jokin oli pianoa soittamalla varoittanut, että ovi kannattaisi laittaa lukkoon. Tämä tapahtui minulle ja ystävälleni muutamia kuukausia sitten, paikkakuntamme pienessä kyläbaarissa. Ennen tarinan kertomista on syytä sanoa, että paikassa työskenteli yksi ihminen ja olimme tuolloin ainoat henkilöt siellä työntekijän lisäksi. Pubissa on tupakointia varten takapiha, jonne pääsee vain sisäpuolelta takaoven kautta. Ulkopuolelta sinne ei siis pääse. Ulkona oli tuolloin kamala lumipyry ja tuuli, jonka takia olimme paikassa pidempään kuin oli tarkoitus. Olimme pelaamassa biljardia myöhään illalla. Emme siis olleet juoneet alkoholia, vaan olimme vain hengaamassa viihtyisessä kyläbaarissa. Se tekee tästä vielä oudompaa, koska ehkä tämä olisi selitettävissä, jos olisimme olleet alkoholin vaikutuksen alaisena. Työntekijä oli tuttumme, joten odotimme hänen sulkevan paikan ja lähtevän meidän kanssa samalla ovenavauksella. Työntekijä ja ystäväni kävivät takapihalla tupakalla vähän ennen lähtöämme ja laittoivat sisään tullessaan takaoven lukkoon. Tässä vaiheessa itse paikka oli virallisesti jo sulkeutunut. Seisoimme vähän aikaa tiskin vieressä ennen lähtöä ja kuulimme paikan keittiötilasta äänen, joka kuulosti siltä kuin tuolia olisi vedetty lattiaa pitkin. Työntekijä vain totesi, että kyseistä ääntä kuuluu keittiöstä usein, kun hän on paikassa yksin. Tämä itsessään oli hieman outoa, mutta oudompaa oli luvassa. Seisoin itse selkä kohti takaovea, kun kuulin sen avautuvan ja sitten menevän kiinni. En uskonut kuulemaani, vaikka ystäväni ja työntekijä vannoivat nähneensä sen avautuvan. Yritin selittää, että eihän se ole edes mahdollista, kun laitoitte oven lukkoon. Kävin varmistamassa, että ovi tosiaan oli kuin olikin lukossa. Muutaman minuutin kuluttua näin itsekin, kuinka takaovi aukesi noin puolen metrin verran ja jäi auki paikalleen, vaikka ulkona tuuli kamalasti. Työntekijä tokaisi, että laittaisitko ystävällisesti takaoven kiinni, kiitos. Ja tämän jälkeen ovi sulkeutui itsestään. Jäin tuijottamaan ovea ja mietin, olinko juuri nähnyt unta. Tämän ajatuksen kuitenkin tyrmäsi se, että ystäväni ja työntekijä oli nähnyt saman asian kuin minäkin. Emme ole edelleenkään keksineet syytä lukitun oven avautumiselle, mutta voin sanoa, että kotimatka tuntui pidemmältä kuin koskaan aiemmin. Vanhempani asuivat ison omakotitalon vuokra-asunnossa 1970-luvulla. Talon omisti Mikko, nimi muutettu. Mikko itse asui talon yläkerrassa. Minä synnyin tähän asuntoon. Mikko oli hyvin läheinen vuokraisäntä. Olin pikkulapsena kova huutamaan, tai siis itkemään voimakkaasti. Paikka, jossa rauhoituin, oli Mikon syli. Minulle opetettiin lapsena kutsumaan Mikkoa Mikko sedäksi, jona pidän häntä nykyäänkin. Isoäitini oli usein minua hoitamassa, kun vanhempani olivat töissä. Kun huusin kovasti, eikä isoäiti saanut minua rauhoittumaan, usein Mikko-setä tuli yläkerrasta meille, otti minut syliin ja rauhoituin heti. Äitini kertoman mukaan opin tuntemaan Mikko-sedän askeleet noin puolivuotiaana. Tämä tapahtui useamman kerran ja isoäitiä otti hermoon, että taas se iso kenkä tulee tänne. Mikolla oli aina isot kumisaappaat jalassa. Sitten meille rakennettiin oma talo, noin 150 metrin päähän Mikko-sedän talosta. Muuton jälkeen olin ensimmäisenä iltana istunut ikkunan äärellä, katsonut Mikko-sedän taloa ja itkien hokenut, että mennään pois täältä. Mennään omaan kotiin. Viimein isä oli mennyt hakemaan Mikko-sedän meille ja sitten oltiin itketty porukalla. Ja lopulta kotiuduin uuteen taloon. Eräänä talvena kävi tapaus, kun olin taas katsellut ikkunasta Mikko-sedän taloa ja sanonut, Mikko-setä on kipeä ja itkee. Äiti meni hämillään, että mitä höpötät. Olin toistanut saman, että Mikko-setä on kipeä ja itkee. En tarkasti tiedä, kauanko tästä tapauksesta meni, ehkä päiviä, kun Mikko-setä tuli meillä käymään.
Äiti kertoi, mitä olin aiemmin sanonut. Mikkosetä, joka oli siis hyvin totinen mies, vakavoitui entisestään. Kertoi ollensa hiihtämässä läheisen joen jäällä. Oli ilmeisesti saanut infarktin ja kertoi, ettei meinannut päästä joen jäältä pois. Sanoi myös vakavasti, taisi siinä itkukin päästä. Mikkosetä kuoli vuonna 1984, kun sodassa granaatin räjähdyksessä päähän jäänyt sirpale alkoi liikkua, aiheuttaen aivoverenvuodon. Olin silloin 8-vuotias. Mikkosetä oli minulle kuin isähahmo, ja käyn usein hänen haudallaan. Tuona talvena 2019 asuin vielä kotiseudullani Keski-Pohjanmaalla, pienessä noin 3000 ihmisen kunnassa. Tapahtumahetki sijoittuu joulun välipäiville. Ennen tapahtumaa pidin kaikenlaista yliluonnollista täysin humpuukina, mutta tuon yöllisen kokemuksen jälkeen suhtautumiseni muuttui. Olin tuttuun tapaan kylillä ajelemassa ja viettämässä aikaa kavereiden kanssa. Tarkoituksena oli mennä yöpymään silloisen tyttöystäväni luokse. Puolen yön maissa päätin lähteä ajamaan kohti tyttöystävän kotia, joka asui myös tuohon aikaan vanhemmillaan. Joulukuu oli ollut varsin luminen ja lunta satoi suurina karvalapasina silloinkin. Vanhassa auton romussani oli kuitenkin lisävalo asennettuna, joten valo ylsi pitkälle myös pimeässä ja lumisateessa. Ajoin reipasta vauhtia tyttöystäväni talolle vievää maantietä pitkin. Olin vain noin kilometrin päässä talosta, kun suoran toisessa päässä näin lumisateen seassa jonkin ison tumman hahmon. Lumisade haittasi näkyvyyttä, joten ensin ajattelin sen olevan hirvi tai peura tiellä seisoskelemassa. Pudotin nopeutta 80-60 ja tihrustin lumisateen läpi, että mikä tiellä oikein oli. Lähestyessäni oletettua metsän eläintä, se tuntui kummasti koko ajan muuttuvan pienemmäksi näkökentässäni. Ensin kauempaa se muistutti hirveä, ja sitten 200 metrin päässä siitä huomasin siellä olevan kaksi hieman isoa koiraa muistuttavaa eläintä. En ollut enää hetkeen painanut kaasua ja liuuin autolla vain niitä kohti, yrittäen edelleen nähdä lumisateen seassa olevat hahmot tarkemmin. 50 metrin päässä niistä näin ne aivan selkeästi. Lumisateen seassa leikki kaksi täydellisen mustaan haalariin pukeutunutta noin 6-vuotiaan kokoista lasta. Molemmat heistä, tai pikemminkin niistä, seisoivat kaistallani, kasvot toiseen suuntaan käännettyinä, ihan kuin ne eivät edes huomaisi lähestymistäni. Toinen niistä seisoi keskemmällä tietä ja muotoili lumipalloa kädessään. Toinen taas pyöritti pientä lumipalloa maassa tien laidalla. Heidän olemuksensa liikkeineen olivat todella oudon näköisiä, puhumattakaan suorastaan valon imevistä haalareista, ilman lapsille tavanomaisia heijastimia. Olin niin hämilläni, etten tiennyt miten reagoida. Vauhtia ei ollut enää ollenkaan, vaan auto lipui hiljalleen heitä kohti ensimmäisen vaihteen tyhjäkäynnillä. Kun he olivat vain 10 metrin päässä, he yhtäkkiä pudottivat lumipallot ja kääntyivät katsomaan nopeasti samaan aikaan suoraan minua kohti, kummallisesti vartaloitaan kiertäen. Kuva tilanteesta on palannut verkkokalvoilleni, sillä niillä ei ollut kasvoja lainkaan, vaan samaa täydellisen mustaa pimeyttä niiden tilalla, jota auton ajovalotkaan eivät valaisseet. Tuijotus ei kestänyt ehkä kuin sekunnin, vaikka se minuutilta tuntuikin. Sitten ne ponkasivat liikkeelle ja loikkivat oikealle puolelle metsään lapsille aivan luonnottomalla nopeudella ja liikkeellä, jättämättä edes jälkeä koskemattomaan lumipeitteeseen ojan päällä. Selkäpiitä pitkin sujahti sellaiset kylmät väreet, että kauhu kaikkosi ja painoin kaasun pohjaan. Sen verran olin tapahtumasta kauhuissani, että painelin neljäntien risteyksen yli täydellä kaasulla, katsomatta tuleeko muista suunnista ketään. Pääsin perille ja kerroin tapahtuneesta tyttöystävälleni. Mietin edelleen, että mitä helvettiä sinä yönä näin. Normaalisti olisin selittänyt sen väsymyksellä tai unella, mutta en tapahtumailtana ollut väsynyt, ja tyttöystäväni muisti, kuinka olin kertonut hänelle kokemastani saavuttuani perille. Kiitos kaikille, jotka tarinoitaan ovat lähettäneet. Niitä saa lähettää jatkossakin, vaikka en voi tietysti luvata, että se koskaan päätyisi videolle. Mutta eihän sitä koskaan tiedä. Kiitos katsomisesta, kiitos jäsenille
Ihmetellään taas ensi videossa.